Tervetuloa Helsingin matkustajat. Pyydämme, että pidätte turvavyön kiinni, kunnes merkkivalo on sammutettu. Ja varoittehan, ettei tavaroita pääse putoamaan, kun on vaatteen matkatavarahyllyjen luukkuja. Toivomme, että matkaneus on mieltä Finnairin vanhoitleenalla kanssamme. Kiitoksia, mukavaa päivän jatkoa ja tervetuloa uudelleen ja oikein hyvää syksyä. Välkomna till Helsingfors bästa passagerare. Vi är resten varmissäkäs.